nimi on Huule Lastikka ja tää on nyt mun kolmas kesä ollut. Ja mä oon tosiaan ollut täällä makeilla kioskeilla tossa Sweet Topissa, mikä näkyy tuolla takana. Ja sit Redbird Sweetsissä tuo Angry Birds Landissa. Ja sit on yksittäisiä muitakin makeita pisteitä päässyt testailemaan. Ja samoin oon myös päässyt vähän tänä kesänä testailemaan laitteita. Se on ollut tosi mahtava kokemus myös. Mä olin tuolla possujunalla. Sen hellyttävämpää paikkaa ei kyllä ollut, että siellä oli ihania pieniä lapsia, niitä pääsi siellä kuljettaan possujunan kyydissä ja samoin kahvikuppien kyydissä pääsin kuljettaan. Se oli tosi kiva kokemus. No mä olin kuullut tosi paljon hyvää tästä Särkänniemen työilmapiiristä ja halusin joku semmoisen niin kuin koko kesän kestävän kesätyön ja tää on hyvällä sijainnilla tässä lähellä kaikkea ja aina niin kuin joka kesän jälkeen on jäänyt semmoinen lämmin fiilis kyllä tästä työpaikkana ja jotenkin semmoinen niin kuin varma olo on ollut joka kerta kun on sitä hakemusta laitettu menee sinne uudestaan, että kumminkin on samaan aikaan tosi mielekästä, asiakaspalvelutilanteet on aina vähän erilaisia ja samoin tiimi on joka kesä ollut erilainen, että sekin on niin kuin tuonut semmoista uutta joka kesään, että on kyllä tosi niin kuin varmin mielin aina hakenut tänne uudestaan. Että. Työyhteisö on ollut oikein niin kuin semmoinen kannustava ja positiivinen, että jos on ollut vähän huonompikin päivä, niin aina kun on tänne astunut, niin jotenkin heti ekana on aina ollut joku moikkaamassa iloisena ja sitten on saanut siitä aina niin kuin voimaa, että kyllä tää tästä niin kuin hyvä päivä tulee. Että mä oon viihtynyt kyllä tosi hyvin Särkänniemessä. Että tää on niin jotenkin iloinen ympäristö ja ihanat pienet lapset tulee ostaa hattara omilla rahoilla ja se on aina jotenkin niin hellyttävää ja kyllä on tosi paljon tykännyt niin kuin olla täällä töissä. No lempilaite on, se on pitkään ollut toi Tornado. Se on semmonen luottolaite kyllä ollut ihan pienestä pitäen. Mut sitten toi Hype on kyllä tullut semmoiseksi kovaksi kilpailijaksi siihen, että se on jotenkin niin semmonen mukaansa tempaava ja ne jakaa hyvän ykkössijan. Se on vaikea tehdä päätös. Ja lempiherkkuna mulla olisi kyllä Särkänniemessä. Se on se luottohattara, koska musta tuntuu, että mä voisin syödä vaikka kuinka monta hattaraa, kun mä tuun huvipuistoon. Että se on niinku, se kuuluu tänne Särkänniemeen. No mä sanoisin, että Särkänniemeen kannattaa hakea, jos haluaa ylipäätään iloisen työympäristön ja semmoisen, missä pääsee testailemaan paljon eri juttuja, eri ruokia, herkkuja ja niin kuin pääsee jakamaan näitä kokemuksia tosi mahtavien työkavereiden kanssa. Niin kyllä siinä kohtaa hakisin tänne.